Eli katsotaan, pysytäänkö aikataulussa, koska tämän tilaisuuden nimi on kaikki, mitä olet halunnut tietää ekologisesta kompensaatiosta, joten meillä on paljon 15 minuutin esityksiä, joka tarkoittaa sitä, että tahti on aikamoinen ja sitten vielä se, että meillä on paljon puhuvia henkilöitä, eli pidetään tästä aikataulusta kiinni. Se on varmaan tämä suurin haaste, mutta odotellaan vielä pari minuuttia, että kaikki pääsee istumaan paikalle. Ja meillähän on se, että täällä on kahvipisteitä molemmin puolin ja sitten 10.45 tulee kahvia ja sitten vähän leipää näistä samoista paikoista. Siinä on puolen tuntia aikaa. Ja sitten ennen kuin mä tässä aloitetaan tilaisuus, niin mä vielä mainostan, että tänään alkoi ennakkoäänestys. Itsekin kävin jo kello 8 tuolla kolmannessa kerroksessa äänestämässä. Eli menkää ihmeessä äänestämään, jos on mahdollisuus. Tämä on hyvä paikka siihen, tai sitten itse vaalipäivänä kannattaa ylläpitää tätä suomalaista demokratiaa. Ja sehän on demokratian tila maailmalla viime vuosina heikentynyt, siitä Sitra on pitänyt hyviä seminaareja ja se mitä 3 vuotta sitten Sitra just tammikuussa tähän aikaan piti seminaari, niin on ikävä kyllä maailmanlaajuisesti toteutunut, mutta Suomi on kuitenkin tämmöinen edelläkävijä melkein kaikessa. Kello on vielä minuuttia vailla, meillä on sitten takit aika tuossa täynnä, mutta sitten on vessat on vielä alakerrassa ja sitten jos tulee jotain kysyttävää, niin ilman muuta vastataan. Ja muistakaa sitten vastata tähän palautekyselyyn. Meillä on lopussa palautekysely, koska me aina halutaan paremmin tehdä näitä tilaisuuksia ja tehdä parempaa työtä sen osalta, että nämä projektit ja niiden tulokset on paremmin jalkautettavissa. Kello onkin 9 ja tervetuloa kaikille ja lämpimästi. Ja tämä tilaisuus on yllättänyt meidät suosiollaan. Kaikkiaan yli 780 henkilöä on tähän ilmoittautunut, joka yllätti meidät todella myönteisesti. Me ajateltiin, että ehkä me nyt saadaan 100-200 henkilöä linjoille ja paikan päälle yhteensä, mutta tämä asia tuntuukin kiinnostavan ja se on hyvä niin, koska tämä on uusi keino, uusi mahdollisuus tässä luontokadon pysäyttämisessä. Ja sitten muistakaa vielä se, että tämä ekologinen kompensaatio on sitten semmoista harjoittelua vielä meille kaikille, eli varsinaista ekologista kompensaatiota ei vielä ole toteutettu, eli tämä on juuri siinä mielessä ollaan nyt siinä aallon harjalla, että puhutaan sellaista asiasta, joka alkaa nyt ihan näinä tulevina vuosina toteutumaan. Sitten tuossa on tuo hashtag ekologinen kompensaatio. Laittakaa Twitteriin kommentteja, näkemyksiä, ajatuksia. Niitä kannattaa seurata. Ja valitettavasti, kun tämä on niin tiukka tämä aikataulu, niin meillä vasta lopussa on tämä keskustelu. Olisi ollut tietenkin miellyttävää saada keskustelua jo aikaisemmin. Herää varmaan monilla kysymyksiä, mutta me ajateltiin näin, että tärkeintä on nyt saada tämä kaikki mitä haluat tietää ekologisesta kompensaatiosta. Tässä on aamupäivän ohjelma. Siinä mennään eka tähän niin kuin teoriaan, asiaan, kuullaan ympäristöministeriön näkemyksiä, kuullaan Vantaan kaupungin näkemyksiin, kuullaan yritystä, metsägruuppia ja sitten kuullaan vielä MTK, niin kuin luontoarvomarkkinat. Eli tässähän on tarkoitus perustaa markkinat. Sitten kahvitauko, 10.45 on puoli tuntia ja sen jälkeen mennään tähän niin kuin iltapäivän ohjelmaan ja se on enemmän tämmöistä teknisempää. Miten tätä laskentaa tehdään, miten tilataan tämä selvitys, luontoselvitys tätä ekologista kompensaatiota varten. Toihan teki tämä Syke teki tämmöisen luopasoppaan, jota on nyt päivitetty tätä kompensaatiota varten. Ja sitten kuullaan siitä, että miten tätä voisi alkaa niin kuin yleistymään yritysnäkökulman kautta ja sitten viimeiseksi kuullaan niin kuin luonnonsuojelun näkemys siitä, että onko tämä uhka tai mahdollisuus. Tämähän on herättänyt aika paljon
keskustelua ja pelätään sitä viherpesua. Ja pidemmittä puheitta, Juhani Damski, ole hyvä ja avaa tilaisuus.